Salapoliisi Mäyrän tehtäväpaketti. Materiaalia lasten tapaamisiin lastensuojelussa. Salapoliisi Mäyrän tehtäväpaketin tarkoituksena on mahdollistaa kouluikäisen lapsen osallisuus lastensuojelun asiakkaana. Paketissa on työskentelymateriaali 4 eri tapaamiskertaan lapsen kanssa. Teemat ovat lastensuojelu. Mitä lastensuojelu tarkoittaa? Millaista apua lapsi toivoo tai tarvitsee? Sosiaalityöntekijä. Mitä sosiaalityöntekijä tekee ja lapsen toiveita sosiaalityöntekijälleen? Kotikäynti ja lapsen tapaaminen. Tietoa tapaamisten tarkoituksesta ja lapsen toiveita tapaamisille. Neuvottelu. Millaisia ovat lapselle turvalliset ja lapsiystävälliset neuvottelut ja kuinka lapsen kanssa voi valmistautua niihin? Materiaalin avulla lapsi saa tietoa sekä mahdollisuuden vaikuttaa asiakkuuteensa liittyviin asioihin. Samanaikaisesti työntekijä saa arvokasta tietoa lapsen ajatuksista ja toiveista. Tehtävät auttavat työntekijää sanoittamaan omaa työtään lapselle ymmärrettävällä tavalla. Esimerkki. Lapsen asiakassuunnitelmaneuvottelu on tulossa. Työntekijä tapaa lasta ennen sitä ja käyttää apuna neuvottelun materiaalia. Materiaali käydään läpi yhdessä lapsen kanssa keskustellen ja tehtäviä tehden. Siihen myös kirjataan lapsen toiveet koskien seuraavaa neuvottelua. Neuvottelun jälkeen työntekijä tapaa lapsen uudelleen ja käy lapsen kanssa läpi, mitä neuvottelussa päätettiin ja millainen mieli lapselle neuvottelusta jäi.